Yliopisto-opiskelijat Lappeenrannassa kohtaavat tänä päivänä valtavia paineita. Opintotukiaikoja on rajattu useaan otteeseen ja tulevaisuuden työllistyminen on epävarmaa. Kansainväliset maisteriopiskelijat, aikuismaisteriopiskelijat ja vaihto-opiskelijat ovat erilaisessa asemassa kandivaiheessa aloittavien uusien opiskelijoiden kanssa. Uudenlaisten ja joustavien opetusmenetelmien käyttö yliopisto-opetuksessa on kohdannut vastarintaa. Kulttuurijaoston paikka Skinnarilan opiskelijakulttuurissa on ollut epäselvä, eikä toiminta ole näkynyt riittävästi kampuksella. LTK:n hallitus työskentelee näiden tavoitteiden eteen ensi vuonna. Me olemme täällä valvomassa LUTin opiskelijoiden etuja. Me luomme opiskelijoille parempaa huomista. Teemme töitä heidän toimeentulonsa ja hyvinvointinsa eteen. Muutamme LUTin opetuksen laadukkaammaksi. Vaikutamme joustavien ja uudenlaisten opetusmenetelmien tuomiseen mukaan opetukseen. Olemme mukana tekemässä kampuksestamme aidosti kansainvälistä. Luomme suhteita, yrityssuhteita. Ja tarjoamme Lappeenrannan parhaan ympäristön teekkari- ja kylterikulttuurille.